No niin, ja se olisi taas makkaratestiä, ja tällä kertaa on testissä sitten Palvimestareilta gluteeniton ryynimakkara. Eli ryynimakkaroilla mennään nyt vuorostaan, ja tuota, eiköhän mennä heti testiin. Savu tulee tuolta hyvin. Massa on suhteellisen pehmeä. Mutta ihan yllättävän lihaisaa ryynimakkaraa. Täytyy sanoa, että ihan hyvän makuista. Ryynit on hyvin mietoja ja sopii tuohon ihan mukavasti. Ja tuota. Maistetaanpa sitten sinapin kerran ja auran miedolla mennään tälläkin kertaa ja tuota. Koitetaanpa saada tähän hieman tätä sinappia. Tämä on ihan hyvä ryynimakkara kyllä. Ja otetaanpa sitten puolukkasurvoksen kanssa. Piti tehdä vähän puolukkasurvosta ihan vain tätä varten, että voi maistaa senkin kanssa. Otetaanpa survosta lusikalla ja otetaan sinne makkaraa. Ja joo, sopii oikein hyvin. Täytyy sanoa, että todella hyvin sopii tälle survos. Ja tosiaan aika ryynistä tavaraa. Ihan hyvin, hyvin sopivaa. Täytyy sanoa, että oli taas ihan mukava ryynimakkara. Mitä paketti tästä sanookaan? 40% on lihaa. Se on sianlihaa ja suomalaista. Riisit näköjään ryyneinä. No sen kyllä huomasit tuossa syödessä jo. Tästä se sitten muuta. Rasvaa 18 grammaa. Proteiinia 8,7 grammaa. Hiilareita 14 grammaa ja suolaa 2 grammaa. Ja energiaa on 249 kilokaloria. Joo. Eli paketti oli tosiaan 300 gramman paketti ja tässä oli 3 makkaraa. Ja sehän tekee silloin 100 grammaa per pötkö. Hinta oli jossain 3 euroa hujakkoilla. Eli suhteellisen tyyris, mutta ehkä sen ymmärtää sinänsä, että tämä on gluteeniton. Niin ehkä erikoisempi tuote, eikä tätä välttämättä valmisteta ihan valtavia määriä, niin ehkä se vaikuttaa hintaan. Sanoin, että arvosanaksi sellainen 3,5/5, ihan hyvä ryynäri. Ja tosiaan, eipäs tässä sen kummempia tällä kertaa testistä, ei muuta kuin hyvät viikonloput vaan kaikille.